niitä Mitä se on? styroksi saatana palikoita. Papuujassa. Uis. On melko. Eikö hämmentävän kevyt loppujen lopuksi? Niin on alumiini. Mm. Tervetuloa vaan tänne Sipa Jätkäpaileen. Nyt on vähän tänne erilainen video kyseessä ja mä en tiedä menneekö tämä melkeinpä maksetusta mainoksesta, mutta kumminkin, eli tämmönen liettualainen firma kuin Coolerworks, niin ne otti yhteyttä ja halusi, että jos tehdään tämmönen video heidän shifteristä, että ne lähetti, ei nyt ihan ilmaiseksi, mutta melkein ilmaiseksi lähettivät tämmöisen, että rahaa en ole saanut, mutta tämmönen vaihekeppi, pikkurahaa saatiin, tämmönen video tehdään, niin olisi tosiaan tuohon Petri Onne, jos pistetään tämä vaihekeppi ja katsellaan miten tämä pelaa tuossa siihen vähän paremmat vaihetuntuvat, mitä sillä väljällä Piltema-sifterillä siinä on, mutta joo, tää on tosiaan niitten liettualaisten Pro-sifteri, eli tässä on tämmönen ihme hässäkkä. Mä en oikeastaan silloin kun sovin tästä hommasta oikeastaan tarkemmin tietänyt. Olen kattonut silloin täällä on tullut vastaan netissä tämmösiä vaihekeppiä ja ihmiset on kehonnut oikein hyväksi näitä tämän mallisia, mutta ei oikeastaan sen kummempaa tarkkaa tietoa ole, mutta nyt kun tätä katsoo, niin tosiaan vaikuttaa tosi pätevältä vehkeeltä ja Petrillä oli tämmönen pitkä vaihekeppi ja onko se edelleenkin pitkä vaihekeppi siinä, mutta tahtoo olla tässä se vaihelaatikon oma jousi, ei tahdo jaksa enää pallauttaa sitä keskelle kunnolla, kun pitkä keppi, niin sitten se heiluu miten sattuu niin kuin hullu mulkku siinä se vaihekeppi, niin ihmetellyt, että miksi tämä jousisysteemi tässä on, mutta se on varmaan just sitä varten, että nyt kun meillä on pitkä keppi, niin tämä oikeasti tämä vaihekeppi sitten keskittää tämä kepi ja tulee tänne, kuulettekaa miten se oikein tuntuu tommonen jämyy tuntuma tässä kepissä, niin se tämä jousi keskittää tuo vaihekepin keskelle ja tämä on kyllä niinku joka suuntaan niinku superjämy ja hyvään tuntoinen tämä keppi, että kunhan tämä saa vielä tukevasti autoon kiinni, niin varmaan vielä parempi. Voitte mua häiritteekö tuo nippu siihen tuossa, eli tässä on tosiaan vaijerilla vielä tämmönen pakkilukkokin, tuohon pitäisi vissiin joku ruuvipiste sitten sopivaan kohtaan säätää, että se pakkilukko tulee tästä, näin tämä sehän alun perin on, en mä tiedä tarviiko sitä, mutta ei se nyt haittaakaan olla pakkilukko ja sitten tosiaan ei tässä ole pakko ottaa sitä käyttöä, se ei pistä noita ruuveja tuohon noin, mutta joo, tosi hyvä oloinen laatutuntuma tässä vehkeessä, ainakin mitä me yleensä jotakin Kiinan kammaa sun muuta tällä hallilla pyörii, niin tää on aivan eri maata, että kaikki oikeesti soppia, hyvännäköistä koneellisuuslaatua ja kaikki ja sitten täälläkin tosiaan näkkölemä päissäkin tähän suuntaan laakerit ja oikeesti laakeratut tämä vehe ja sitten vaikka tuo jousi menee tuon tapin ja tuon tapin kautta, niin tässä ei olla yhtään koko eroa näissä, että se tulee klappia, vaan ei siinä ole yhtään, se on justiinsa keskelle, ei yhtään sorti klappia tunnu olevan ja tässä on vissiin tommonen pinnotettu pusla tuossa. Niin joo, ja tämäkinhän pyörii, koska nyt kun tuo vaihekeppi ei itsessään pääse pyörimään tässä suunnassa, niin tämä pitää pyöriä, kun käännät tällä sivulle, niin sehän käytännössä se vaihekepin pääty ei tuolta liiku mihinkään, niin tämä pitää pyöriä mukaan. Normaalistihan se vaihekeppi pyörii mukana, mutta kun on tämmönen paketti, niin se ei voi pyöriä, niin siksi tuo pyörii tuolla, mutta joo, tämmönen takapistos tämä on. Tässä tosiaan pultattaa siihen kardanitunneliin kiinni, että se ei tuu siihen oman telineeseen ollenkaan. En tiedä yhtään miten se vaikuttaa tuon vaihekepin toimintaan, ei ole tosiaan kokemusta. Itse olen käyttänyt vaan niitä Pemarin omassa telineessä tällä auto alapuolella olevia keppiä, että tämä ei käytä sitä ollenkaan, vaan suoraan kardanitunneli. Ja sitten siihen on tämmönen adapteri, tulee ne tosiaan tällainen näin. Tämä pultataan tällä tonne normaali vaihekepin paikka ja sitten tämä vaihekeppi pultataan tuohon kiinni. Ja mä en nyt ihan varma, että meneekö tämä nyt, onko tämä auton taaksepäin vai näin päin vai miten, mutta eiköhän se selviä, kun pistetään tonne paikalla. Elikkä.
Tässä on tosiaan tämä alkuperäinen tämänhetkinen vaihekeppi. Tää on joku tämmönen, oliko tää taisi olla itse asiassa Bilteeman sifteri. Elikkä siellä on vakio-ossaa muokattua kaikki tuolla alla, mutta sitten tuossa sellainen Bilteeman vaihekeppi. Ja tässä tätä löysää on ihan urakalla tässä vehkeessä, että tää ei mikään supertarkkaa ole. Ja Petri on tosiaan vaihe missä ja tullutkin vaihteen välit tässä on ihan mukavan tuntuiset, mutta tää on vähän tämmönen heiluu niinku hulluun malukko. Niin kokeilepa tämän tilalle vaihtaa tuo ja tässä meidän pyörättää tuo tuosta. Sillä on joku Mugen vaihekepin nuppi tuossa. Se siitä ja sittenpä pitää mennä ihan herraksi alapuolelle. Tämä koko systeemi tästä vaiheeltaan ja tulee tuo Coolerworksin sifteri-tilalle siihen, niin nostetaanpa nosturille ja otetaan sitä alakalta tämä homma pois tästä näin. Nyt meillä on tämä auto tällä nosturilla ja päästään tänne helpommin käsiksi tänne vaihekeppisysteemiin ja miten tämä onkin näin helvetin väliin? Onpa mennyt huonoon kuntoon Bilteeman keppi. No näköjään monta milliä väliä tuossa. Mutta no joo, otetaan tuolta tuo pultti pois ja vaihelaatikon päästä nuo systeemit auki, niin saat mä teline tästä eestä ja sitten se varmaan riittääkin, että nykästään tämä pois. Toivottavasti ei tarvitse kartaania löysätä, ei millään jaksais, mutta eikä se siitä. Löysätään tuo ja saa tämän telineen. On kyllä jotenkin mennyt tuo Bilteeman vaihekeppi aivan paskaksi tuosta. No, nyt se vaihtuu parempaan. Nonni, se on tuo vaihekeppi nyt irti ja tässä on tosiaan tämmönen ite muokattu tämä teline, mutta tähän olisi voinut jahkaa 328 tää telinettä käyttää. Tää on tosiaan se Bemari-systeemi. Tämä tukkeutuu tuohon vaihelaatikkoon ja toisessa päässä sitten tuonne kiinni. Ja sellainen kelluva systeemi tässä näin. Tää on koetettu jäykistää uretaanipuslilla tuolla ja tuolla, mutta tää on jäänyt tämä Bilteeman sifteri mennyt vähän väljeksi joka paikasta tästä näin. Mutta sitten Coolerworksin sifteri on tässä näin ja tämä tosiaan sitten tulee tämä suoraan tuohon koriin kiinni, eli en tiedä miten sitä koneen hirveästi tuntuu vaihekemissä. Ja jos nyt ei lukenut, että tää vähän haiskattais, että tää tulee niinku näin päin tuo, eli tuo puli eteenpäin ja muuta, niin tää nyt tämä levy pistää tonne eka paikalleen ja sitten puuttaa tuo vaihekemi paikalleen. Jopa se joo, mä oon tässä koettanut ihmetellä miten tämä tähän asennetaan, kun jos tämä pistää näin päin tämä vaihekepin tähän näin, niin sitten pitäisi tuo lokero ja puolet keskikonsolista tuosta rälläköjä pois ja sitten taas näin päin, jos meinaa pistää, niin sitten tuohon riittäisi pikkulovi tuohon keskilokeroon, mutta sitten tuolla on tuo kiinnitys, millä tämä tulee kiinnittämään tämä systeemi tähän näin, niin se on sitten eessä ja tässäkään tämä kaketti tulee tuohon noin, vai ei siinäkään niinku minkä sorti reikää tai paikkaa tuolle, että ei nää niinku ihan mikä bolt-on systeemi ainakaan oota vaikka 12 seconds later. Minäpä nyt sinne porasin nuo reijät sillä, että se menee ainakin suurin piirtein keskelle asennuskohtaisesti. Se on tommonen vanha joku tiiviste, mikähän onkaan. Olikaan tuo joku ääniristeen tiivisteenä, ettei tuota pölisi mitään paskaa tai pölyä tuota välistä, kun ajelee. Kun näytti, että ei se muuta kun ei tuo tasainen tuo pinta tuossa noin, niin sitä saattakin, niin jospa se tuo tiivistä sen verran, ettei pölistä välistä, niin kokeilepa nyt väsätä tuohon paikalleen. Mä en tiedä yhtään näkyykö se, mutta siellä se nyt on. Tuossa on tuo ihme rinkula ja on 3 pulttia siinä, mitkä sen painaa se telineen kiinni ja tuolla on tosiaan vitun kännykkäpiippa. Tuolla on tosiaan tuo ihan uusi tuo tankokin tuolla ja tuollakin tuo palikka tuolla päässä. Eli siellä nyt ei oo oikeastaan väliä missään, että tuonne piti pistää tuo ihme, ei se näe, mutta suomen kielen kyllä hankalaa. Nylon rengas tuonne väliin, mikä yleensä mun mielestä on kummallakin puolella, mutta kummallakin puolella ei mahtunut ja
Sitten kun yläpuolella on ihan aavistuksen klappia tässä, mutta en mä usko, että se haittaa. Niin se on tosiaan nyt siellä ja sitten vielä tää pakkivallonkin pisti nipparilla tuonne kiinni tuonne päätyyn tai mikä se nyt onkaan tuonne johonkin reikään, mikä löytyy tuolta nipparilla kiinni, että se ei ole heti ensimmäisenä tuossa kartanin ympärillä, niin sekin on sillä. Nyt voi hypätä tonne yläpuolelle, laskea tämä nosturutuma auto alas ja hypätä tonne kyytiin ja säillä se keppi vielä kohdalle, että se on siellä niin, mutta joo, lasketaanpa auto alas ja jatketaan vielä se ylhäällä. Sielläpä se nyt olisi asennettuna ja se säätelin siis sillä, että se sopivasti on tuossa keskellä ja puuttasin kiinni ja pistin sitten vielä tuo, mikä on tuo pakkilukonkin tuo ruuvin tuolle kohdalle, että se nyt estää, että ei mene pakille tuosta kun nostetaan, niin nyt sitten saa tuossa pakille, että se pelaa, että ainakin ensimmäinen fiilis on, että on kyllä tosi aika olemaan, ei tässä ole niinku yhtään klappia mihinkään suuntaan tässä kepissä, että tosi jämyoloinen laitos, katsotaan sitten miten tää pelaa, että ainakin tuo, tuosta kun pistää pykälään sisään on melko niin ihanan kuulunen ääni, tommonen on niinku justiinsa miltä tunnustaa, että joo, jämäkän näköinen laitos. Harmi kun tuohon ei saa tuota pussia ollenkaan, kun se tulee läpi ja muuta, että jos olisi joku OEM-henkinen auto, niin ei oikein sovi tämmönen, mutta tämäkin nyt on tämmönen laitos, niin eiköhän se tähän kelpaa, niin se on siinä, niin käypä kokeilemaan miltä se tuntuu ajella. Joo, ajelulla kävi. Siitä nyt aivan hirveitä videota saanut, kun loppu akku ja auto ja pelannut muuta. Mutta tämä vaihekeppi kyllä pelasi viimeisen päälle hyvin. Että hetki meni totuutella. Se hetki oli varmaan tosiaan joku 5 minuuttia tuohon aluksi. Tuntui vähän hassulta käyttää. Mutta sielläkin kun tuohon pikkusen matkaa ajoin, niin tuohon tottu. Ja tää on kyllä tosiaan kun ajelin niin helvetin jämäkkä. Että mä en tiedä saako tästä yhtään fiilistä kun ottaa videota. Mutta jos tällä niin kokeilee, niin se kyllä keskittää helvetin hyvin, ja sitten kun vaihteet menee sisään tällainen. Se on niinku ei oo se enää autovaihekepimainen, vaan tämä on semmonen melkein niinku koneemainen fiilis tässä, että se on niinku viimeisen päälle tuosta ja sitten tuo pakkilukkokin sitten on. Joo, se nyt ei paikallaan mene näköjään pakki päälle, mutta semmonen. Harmi kun piti vähän keskikonsolia tosta muokata, että se mahtui laittamaan ja sitten ei tuo pussikaan mahu ollenkaan tuohon päälle, että vähän huono siinä mielessä, mutta tähän mikä tämä Petri-auto, niin tähän luukkiin tämä passaa aika hyvin tuolla, että sen verran rasee muutenkin tämä auto, että se on ihan hyvä sinne olla, mutta johonkin enemmän OEM-henkiseen E30 tämä ei ehkä niin hyvä välttämättä oo, mutta ainakin tähän tämä oma auton ehkä tosiaan pistäis, kun mä tykkään, että mulla näyttää OEMilta sun muuta, mutta tämä nyt ei muutenkaan oo niin tähän passaa niin nenäpäähän tämä vehi, että varmaan ainakin tuntuu, että kyllä tuolla oikeesti sattuu vaihteet silmään paljon paremmin mitä normaaliikkaa ihketillä. Semmonen, katsotaan miten se rupee pelaamaan. Ainakin nyt kun pistin, niin ei tullut pölyä tai muuta katota kartanin tunnelista. Eikä ylimääräisiä ääniäkään oikeastaan kuullut. Toki mä nyt pörisee muutenkin tämä vehje. Mutta joo, semmonen laitossa video tällä kertaa. Ja sitten vielä semmonen, että jos haluatte itse ostaa näitä suoraan Coolerboxin kaupasta, niin tuolla korilla Patsi 88 saa alennusta sieltä sitten. Että semmonen diili tässä on, että jos sitä käytätte siellä kaupassa ja haluatte itselle ostaa toisen vaihekepin, niin
pienen alennuksen sieltä saa sieltä kaupasta sitten sillä. Mutta joo, eiköhän tämä video ollut tässä näin.